Jorge Saila on syytettynä siitä, että on tuotu esiin se, miltä sikojen tuotanto Suomessa näyttää. Mitä vittua me tehdään? Mulla on henkilökohtaisesti ihan sen samaistut. Mä yön omenohtelissa vai putkassa. Täällä eläinteollisuudessa kuolee vuosittain yli 85 miljoonaa maaeläintä. Ei vittu mikään, ei niin kuin vaan muutu. Tässä on mun isosisko Mai. Se oli mun suurin idoli. 2016. Ai mulla? Joo. Valitaan ton mukaan! Tai jotenkin, että se on aina silleen, että mä ajattelen enemmän silleen, että mä toivoisin, että me niinku tavallaan tehtäis yhdessä. Ja mun mielestä sä et oo ajatellut silleen. Monta vuotta tää on nyt on tehty? 7 vuotta. Mä haluan tehdä tätä enää. Musta tuntuu vähän niin kuin epäreilulta, että mun pitäisi nyt edustaa tässä jotain sellaista järjestelmää, jota vastaan niin kuin toimitaan. Eläimet on totta ja se väkivalta on totta. Musta tuntuu, että mä en pysty vaan niin kuin olemaan siinä mukaan. Minkälainen aktivisti on, jos ei pysty toimimaan? Ja jos mä en ole aktivisti, niin mitä mä sit oon?